olemme nyt Oppdalissa, Keski-Norjassa. Aiemmin olimme täällä 49 vuotta takaperin. Silloin kun Sitikka oli uusi. Ajelimme perheen kanssa täältä Norjasta. Oslon kautta. Ja sitten Suomeen. Mistä nyt olemme tulleet taas tänne päin? Turusta laivalla. Ja sitten tänne on vähän yli 1000 kilometriä Suomesta. Tästä jatkamme matkaa sitten tuonne Bergeniin. On noin 100 kilometriä. Se on siellä ison vuonon pohjassa. Sellainen Pohjanmeren öljyn tuotantokaupunki. Täällä Norjassa kaikesta näkee, että raha on takaan sen. Jokaisella norjalaisella on rahastoitu öljyrahoja liki 100 000 euroa. Puolet heillä on sähköautoja ja rakennukset kaikki ja tiet huippukunnossa. Sitä ei voi ymmärtää, miksi suomalaiset köyhät ovat maailman onnellisinta kansaa.